No niin, täällä ollaan jo vieraiden kanssa vähän päästy keskustelun alkuun, mutta kello taitaa olla 14, eli lähdetäänpäs liikkeelle. Tervetuloa vuoden viimeisille keksiviikkokahveille, glögien merkeissä tällä kertaa. Toivottavasti teillä kaikilla on höyryävää lähiglögiä laseissa. Minä olen Kirsi Varila, Etelä- ja Keski-Pohjanmaan maa- ja kotitalousnaisten toiminnanjohtaja, ja minulla on kunnia toimia tänään tämän tilaisuuden emäntänä. Toteutuksesta vastaa maa- ja kotitalousnaiset opetushallituksen tuella ja yhteistyössä Ketterä ja kekseliäs ruokaprovinssi. Olemme tänään täällä jouluisissa tunnelmissa herkullisen asian äärellä. Glögi kuuluu joulun aikaa ja meillä on tänään maisteltavana lähiglögejä Etelä-Pohjanma. Asiantuntijoina ja maistelijoina meillä on ammattimaistajat, joille hyvät maut ja lähiruoka sekä juoma kuuluvat jokapäiväiseen työhön. Tervetuloa Anu Luukko Vinolasta. Kiitos. Jyri Ojaluoma Mallaskosken Panimolta. Kiitos. Ja Jani Unkeri Juurella ja äärellä ravintolasta. Kiitos. Ja teillä on siellä pöydässä myös Pramian välivedet, jos mä näytän tästä tätä sun pulloa. Eli sehän on hyvä tässä glögin maistelun välissä aina ottaa välivesi, ja nimikin on sen mukana, ja tämä tulee tosiaan Pramialta, Ilvesjoelta, tuolta Kurikasta. Ja voitaisiin aloittaa sitten glögien maistelu, eli tuolla on meille lämmitetty valmiiksi glögit, niin aloitamme tällä Kukkasmäen marjatilan tyrniglögillä. Se välimedellä. Joo, välimeden merkitystä ei koskaan pidä aliarvioida. Näin juuri. Olen nuorempana tajunnut. Ja näin, ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Ja ole hyvä. Kiitos. Ja tässä maistelun lomassa voisi kertoa, että mitä juomia kuuluu sinun jouluusi ja onko teillä erityisiä joulumuistoja? Ja puheenvuoro ensimmäisenä Anulle. Ole hyvä. Kiitos. Joo, kyllä no glögi kuuluu tietysti ainakin meillä joulujuomaksi, sen takia ihan ilman terästystä lasten kanssa. Mutta ehkä sitten siihen joulupöytään, jos siirtyy suoraan syvään päähän, niin viinit luonnollisesti. Ehkä itse tykkää enemmän nauttia valkoviiniä joulupöydässä kuin tätä punaista, mutta mitäs te? No, mulla nyt tietysti yllättäen se olut näyttelee aika pääosaa siinä, ja siinä kun sit just oluen kanssa sä pystyt niin kun ottaa eri oluen alkuruuan kalan kanssa ja näin poispäin, ja sitten liharuoille tietysti tuhdimpaa, ja itse on suosinut just jälkiruokamaisia noita tynnyrikypsytettyjä vanhoja, vahvoja Imperial Stouteja, jotka toimii vähän niin kuin portviini sit suklaan kanssa ja näin. Mutta glögi on tullut tuossa viime vuosina kyllä tähän niinku joulun ajan odotukseen niinku lähinnä, niin glögi liittyy itsellä, että varsinkin kun puoliso pakkaa olemaan vähän tuohon jouluun kallellaan, että se vähän niinku eri lailla kiinnostaa kuin itse, että varsinkin tämä joulun odotusaika, että niin glögi on, onhan se kiva iltajuoma, että alkoholilla tai ilman, että menee ihan mukavasti. Mitäs Janin joulupöydässä? No kyllä, siis mä näin joulun herkuttelun aikana yleensäkin, ja vuoden aikana kyllä tulee niin kuin, varsinkin niitä viinejä, niin tulee niin kuin säilyttyä, että sitten jouluna joulupöytään näitä hyviä viinejä, ja sitten tahtoo olla vähän se ongelma, että no niitä on niin paljon niitä viinipulloja, että eihän niitä tule juotuakaan kaikkea, mutta niin kuin tiettyjä viinejä tulee, että sekä valkoista että punaista, mutta että siellä pitää aina jotain kivoja vuosikertoja ja näin. Ja, kyllä mä haluan kokeilla myös sitä, ehkä sitä drinkkipuolta, ja tietysti glögit kuuluu aina, että samalla lailla kuin Jyrillä, että se kuuluu siihen jouluajan odotushetkeen se glögi, ja nimenomaan näin vanhemmiten tullut, että justiin tuossa ennen lähetystä muisteltiin, että Ei nuoruudessa niin kuin glögien rooli ollut niin suuri, mitä se nykyään mun mielestä on, mutta se on ihan hieno tapa
lähestyä joulua ja tietysti miksei, tietysti joulunakin tulee glögiä ja pipareita nautintoa. Kyllä. Ja meillä on myös, ja mä itse tykkään sen takia joulupöydässä valkoviinistä, että monesti sen joulupöydässä on niin kaikkea erilaista ja esimerkiksi laatikot, jotka on sellaisia vähän makeampia kermankaa. Ja joulukinkku, pitkään kypsennetty liha, ei ole kauhean voimakas itsessään, niin valkoviini on jotenkin sellainen sopusointunen niihin kaikkiin paremmin kuin punaviini monesti. Että, ja mielellään sellainen valkoviini, mistä löytyisi vähän makeuttakin, koska sitten ne kypsennetyt kasvikset kermaankaan on vähän makeita. Ja että aika moni on tämmöinen kasvispitoinen ruoka, niin se toimii ehkä paremmin kuin sit se punaviini. Se voi mennä sitten juustojen kanssa vähän niin kuin siinä tämän ruoan jälkeen, mutta että valkoviini on ehkä sellainen yleispätevä sitten joulupöytään. Joo, ja kun nämä joulupöytäkin on vähän niin kuin levinnyt, että se ei ole enää se perinteinen, mitä itse täältä kotosi ja paljon pojan luomalla ja Kärjenmäellä viettänyt joulut, niin eihän siellä ollut, se oli laatikot, rosolli ja kinkku. Kotikaljaa, maitua. Niin, siihen se. Niin. Ja se nykyään, kun se on levinnyt ja sitten ne vaikutteet on tullut, että on kalkkunaa ja on tietysti. Ja kalojen rooli on ihan niin, on aivan erilainen. Että jos ennen oli silliä, niin se riitti, mutta kyllä, nyt pitää olla kraavilohet ja kraavilohet on maustettu erillä lailla. Ja On. Meilläkin nyt se, mitä tuossa on ollut, niin se kalapöydän merkitys on niin kuin. Se on aivan oma juttunsa, että mä teen loimulohen, mä teen savulohen. Sitten on kaikki nämä sillit, lasimestarit, sun muut. Ja nyt mä ajattelin vielä siihen kesällä saatua haukeen. Jotenkin se vielä yhdistää, että tulee mahdollisimman paljon. Mutta se kalan merkitys on tosiaan, ja siihen tietysti valkoviini tai sitten kepeä vaalea laageri, niin ihan kiva. Kyllä voisi muuten marinoida vaikka. Niin, kalaa, kyllä. Niin kuin joo, myös näin. Suolasta, että glögihän käytetään jonkun verran niin kuin makeissa jälkiruuissa kyllä, joo. Niin kuin mausteena ja miksei, mutta että siinä voisi olla idea, että voisi käyttää tällaista. Tässä on vähän sellainen sokerisuolausajatus, että jos tässä lisää vaan suola ja tästä tulee sitten se makeus ja mausteet. Joo. Ja tässä on vielä aika kiva, nimenomaan tässä glögissä, aika kiva tämä happo, että tämmöinen kirpsakka niin voisi toimia aika hyvinkin niin kuin kalalle. Joo, kyllä. No mitä aistimuksia erityisesti tämä tyrni glögi toi teille? Joo, mä tykkään. Löytyykö tyrni? Joo, kyllä mä löydän tyrniä. Mun mielestä tässä on, mä tykkään tämmöisestä vähän niin kuin kirpeämmästä, että mun mielestä on tosi raikas. Tyrnin kanssa on ollut hankala suhde. Joo, se on muuten aika monella, sä et pysty sitä muuttaa, jos se. Joo. Kyllä itse tietysti, kun mekin ollaan tehty kaikista marjoista, niin on kookosta, ananasta, ties mitä, Suomen marjat, kaikki käytetty oluissa, niin kuin apan oluissa. Tyrniin mä en ole päätynyt, vaikka sitä on aina joku taas, että näinkin tyrni ei. Saueri. Niin, saueri. Apan oluet, niin marjat sopii, mutta. Mutta tämähän nyt, tämähän on ihan. Niin se on tasapainossa tämä. Joo. Että niin kuin tyrnin kanssa ollaan siinä, että se sokerin määrä on myös aika kyllä tärkeä, että löytää se oikein. Mutta on tässä jotain muutakin mausteita mukana. Että se on kyllä, koska tyrni itsessään jyrää makuna aika paljon, mutta tämä on tasapainoisempi tämä maku. Hyvä, kiitos tästä. Ja siirretään seuraavaan sitten. Elikkä. Seuraavana meillä on sitten maistelussa tuolta Lappajärven suunnalta Viitalan marjatilan puolukka aronia glögi. Tämäkään ihan perinteisempiä ole, niin mä käyn hakemassa teille tuolta glögit, niin saatte välinettä nauttia tässä kohtaa. Ei suoraan pullosta. Ei, mä luulen, että tähän tulee glögit, mutta tämä meni kyllä. Aika kivat lasit, oikein perinteiset glögilasit. Kyllä, tämä tulee nyt tämmöisestä. Joo, kiitos. Ja sitten tämän maistelun teema. Eli te kaikki maistelette työssänne. Ja minua ja kaikkia kuulijoita varmasti kiinnostaa, että miten se maistelu tapahtuu ja miten maistatutat. Ja sitten vinkkejä niihin
syvempiin aistimuksiin. Ja Jyri voisi aloittaa. No maistaminenhan on omassa työssä, teen sitä jonkin verran. Eli siis vähän kun maistan lähes joka päivä olutta, että meillä valmistuu olut, niin käymisen jälkeen ja varastokäymisen jälkeen se maistetaan niin sanotusti valmiiksi. Eli se pitää maistaa, että sieltä on diasetyyli ja käymisen aikana muodostuu tällaisia haittamakuja, jotka pitää vain odottaa, että ne tippuu sitten hiivan kanssa sinne alas. Tai poistuu ihan, niin kuin just diasetyyli, joka on sellainen voimainen maku ja näin. Mun maistaminen on aika pitkälle, mihin mä oon kouluttautunut. Mä silloin 97-98 kävin Mustialassa tällaisen tuolla pienpanimokurssin, missä opeteltiin maistamaan. Et yksi viikonloppu mä olin opetusministeriöltä lupa nauttia alkoholia koulualueella, mikä oli aika harvinainen käsittääkseni ensimmäinen Suomessa oli silloin. Meille tuli sellainen iso satsi eri oluita, mistä sitten lähdettiin opettelemaan ja opettaja ohjasi, mitä virhemakuja ja mitä eri niin kuin, juttuja sitä oluesta haetaan. Että se oli sellainen, itse on näkynyt maistamiseen varsinkin, että miten siihen se on niin kuin opeteltu taito. Vaikka itsekin ollut röökimies läpi elämänsä, niin silti sä pystyt niin kuin opettelemaan maistamaan, jos sä etit tiettyjä juttuja. Ja tietysti tällaiset kaiken nyt, kun vanhemmiten, kun on ruvennut harrastaa ruoanlaittoa ja näitä, niin se maistaminen on muuttunut. Ja samoin kuin myöskin se, että nythän on ollut kulttuurin mukana on myöskin paljon tätä ruoan tekemistä ja sitä, mitä me pienpanimotkin yritetään tuoda, että ruoanlaitto meilläkin on tehnyt reseptejä tuonne meidän nettisivuille aika monta ja teen niitä jatkuvasti. Maistaminen on vähän sellainen, sitä voi lähestyä aika monelta kantilta, mutta työssäni mä maistan hyvin sellaisen ammattimaisesti ja etin niitä tiettyjä juttuja. Kun sitten taas niin kuin ruoanlaitossa ja nauttimisessa, niin sitten sä pystyt niin kuin, sillä lailla, että sä et vakkiutuneesti eti jotain tiettyä pointtia. En mä tiedä, oliko tämä yhtään aiheeseen, mutta Mä voin jatkaa. Mä jätän Anulle viinit, koska mä tiedän, että hän haluaa niistä puhua, niin mä puhun ehkä enemmän ruoan maistamisesta. Toki puhun sen verran niin kuin juomien maistamisesta. Että mä huomasin, meillä oli viinijuhlat syksyllä tuolla Kalevan navetalla ja oli töissä tietysti työroolissa. Ja huomasin, että en mä maista mitään. Niin kuin, mä en ollut siinä mielentilassa, missä niin kuin juomia pystyy kunnolla maistamaan, että sillä on myös aika tärkeä rooli, että sä oot sellaisessa rennossa vapautuneessa tilassa, että tässä ei ole nyt muuta hommaa kuin tämä maistaminen. Mutta niin kuin ruoan maistamisessa mekin lähdetään siitä, että tehdään me jotain kastiketta tai joku annos, mutta että siellä pitää löytyä happoa, pitää löytyä sillä vastapariksi makeutta, sitten pitää löytyä vielä jotain täyteläisyyttä ja tietysti se suolan rooli siinä ruuassa on sitten se, joka koko ajan tuo niitä makuja enemmän esiin. Että, myös niin kuin jälkiruuissa jonkun verran käytetään sitä suolaa niin kuin korostamaan esimerkiksi suklaan makua, niin se suolan rooli on tärkeä. Että sieltä se lähtee ja sitten tulee oikeastaan vaan se maailman rajana, että millä sä maustat, että otatko kuusen kerkkää tai sitten maustatko Jyrin suosikilla tyrnillä tai sitten suklaalla. Joo. Ja toihan niin kuin varsinkin nyt, kun tämä olutskenekin tässä viimeisen 10 vuoden sisään, kun on muuttunut kaikki ja tullut paljon enemmän näiden perinteiset olueet on niin sanotusti, että okei, nämä on nähty ja tuotu kaikki ihmeellisyyksiä, milkshake, pastry, stoutit sun muut, että näissäkin on sitten kanssa se balanssi, mistä puhuit, että siellä sulla on maltaasta makeutta, sulla on humalasta katkeroa, että se tasapaino pitää löytyä. Ja sitten sekin myös juotavuus ja se suun tuntuma, että sitten se, vaikka se olisi kuinka hyvää, niin jos se on sellaista, pystyt juomaan desin, niin se ei sulla välttämättä myyvä tuote. Ei jo. Niin. Se kaikkeen pitää aina löytää ne omat balanssinsa. Kyllä. Joo. Mä oon kans ihan koulun kautta päässyt siihen maistamiseen, että sommelieriksi opiskellut tulla Turun ammattiinstituutissa ja siellä kans on käyty sitä maistamista läpi ja
työn puolesta tietysti niin kuin ensimmäinen, mitä maistetaan viineissä, on se, että se on kunnossa, että etetään ne virheet, että se jäisi asiakkaan tehtäväksi, koska sit, jos ei ole siihen koulutusta, niin se voi olla vaikeaa. Ja just vähän sama, mitä ruuassa, niin se, että esimerkiksi on hyvä viini, niin siitä täytyy myös olla niin kuin balanssissa ne maut keskenään, että onko se niin kuin sopivan hapokas tai onko siinä sopivasti sitten jäänyt sokeria jo, mikäli siinä on sitä tai muuta. Että ne on tietysti niitä niin kuin tärkeitä, mutta että tietenkin se, että se tuote on niin kuin peruskunnossa, että siinä ei ole vikaa, niin siitä pitäisi aina lähteä. Ja nyt ainakin kun tätä glögiä maistoin, niin kuin tuoksu tulee esimerkiksi. Joo, niin tulee. Oli. Joo. Ja tosi erilainen tuoksu, niin. Mitä glögissä noin yleensä. Joo, ja oluessahan lähdetään ihan samalla lailla, että nenä edellä mennään. Niin, kyllä. Sitten sen jälkeen tullaan niin kuin tähän. Katsotaan väriä ja ulkonäköä. Joo, onko samea vai kirkas. Kyllä. Joo, ja toi tuoksuhan on sellainen, että se ikään kuin valmistelee suun siihen, että lähdetään maistamaan. Joissakin viineissä on joskus sellainen, että kun sä tuoksutat, niin ihminen aistii niin kuin hedelmäisyyden makeena, koska makeutta ei lähtökohtaisesti voi niin kuin tuoksuttaa, mutta että semmoinen, että se tuoksuu tosi hedelmäisellä, kun sä maistat, niin se voikin olla ihan kuiva. Että siellä ei aina, se on joskus niin kuin jopa yllätys, että miten se tuoksu ja maku on niin kuin eroavaisia, mutta tässä ne oli aika lailla minusta niin kuin silleen tuoksuu, lupaa jotain ja maku kyllä. Joo. Jauhettu kaneli. Kyllä. Joo. No kaneli on muuten myös sellainen raaka-aine. Mä tein joskus jouluoloja ihan helvetistä. Se jakaa sillä, että osa jengistä tykkää, niin nyt on jouluolut ja vahva tuplapukki taisi olla pohjalla ja sitten kaneli siihen. Osa inhos ihan maasta, niin kuin ei millään, mutta niinhän ne usein on, tällaiset äärimaut, on se sitten tyyrmi tai kaneli, niin jotenkin me kiinnostaa joitakin taas ei. No, mites tämä glögi, löytyykö sieltä puolukka ja aronia? Joo, löytyy se puolukan happamuus. Kyllä. Joo. Mä en tiedä, itse jonkun verran olen käyttänyt aroniaa, ja siinä aroniassa ei itsessään hirveästi ole makua. Tai mä näen, että se tulee väri, tulee enemmän sieltä aronian puolesta. Ja sen myös on oppinut aronian käytöstä. Tässä esimerkiksi huomaa, että on käsitelty oikein. Jos sen niin kun laittaa tehosekoittimeen blenderiin esimerkiksi aronian, ja se hajottaa sen siemenen siihen mukaan, siihen mehuun, niin vaikka sä siivilöit sen, niin se antaa siihen se karvaan maun. Eli pitää olla maltti mukana siinäkin. Joo. Ja mun mielestä se aronia on vähän sellainen, ei nyt ihan tanniininen, mutta sellainen vähän. Joo, se tulee siitä, justiin sitä siemenestä ja kuoresta, siinä paksu. Se on mun mielestä aine, että tässäkin niinku, ei ole niinku huono, eikä sellainen, mutta sen aronian mä aistin niinku semmoisena vähän niinku tunteena jopa enemmän kuin makuna. Kiitos. Ja sitten meillä on vielä kolmas glögi maistelussa, eli voisi sanoa, että tämä on vähän tällainen villikortti tässä glögien seurassa, mutta lämmitettynä toimii oikein hyvin myös glöginä. Eli Nature Paavolan kuusen kuiske, eli kuusenkerkkä juoma. Ja tämä tulee tuolta Soinista. Niin mä käyn hakemassa teille nämä kolmannet glögit, ja oikeastaan voisitte käydä tässä kohtaa sellaisen väliveden arvostelukierroksen, että kuuluuko se olla tämmöinen kuplainen vai onko tavallinen vesi parempi? Minä tykkään kuplista. Niin viinissä kuin vedessä. Joo. Mä olen sen yhden brändin kone kotona ja koko ajan pitää olla kolme pulloa kierros. Mä taas otan varmaan aina, tai niin kuin, jos ravintolassa kysytään, että kuplilla vai ilman, niin sitten mä tahdon ottaa kyllä ilman. Niin noin ravintolassa on eri. No, en tiedä, niin kuin, mistä se johtuu, mutta tässähän on, niin kuin, kyllähän, tässä on niin kuin, maltillisesti hyvät kuplat, että jos verrataan niin kuin vissyveteen, joka on taas aivan toista päätä. Mutta ehkä näin maistamisen välissä en ole varma, että jos olisi niin kuin, vaikka viini kyseessä, niin silloin suosisin ihan tavallista vettä, että maistamisen kanssa niin kuin suun puhdistukseen ja vesi ei välttämättä edes niin kuin vie tavallaan, sinähän pitäisi olla jotain neutralisoivaa vielä niin kuin mukana, mutta että esimerkiksi sellainen
vinkki voi olla, että jos niinku tuoksuttelee paljon viinejä tai glögejä tai jotain ja pitäisi neutralisoida niinku hajuaistia, niin oman ihon nuuhkaisu neutralisoi hajuaistin niin, että voisit siirtyä seuraavaan. No, jos puhutaan noista, mitä oluen maistuksessa yleensä käytetään sitten kanssa, että sulla on veden sijaan siinä joko jotain ruisleipäpaloja tai niin jotain niin kuin sellaista. Niin, vähän puhdasta suuta ja saa hollattua niin sanotusti välissä. Kyllä, eli hyvä aloittaa aina niin sanotusti puhtaalta pöydältä maistelu. Mm. Hyvä, mutta siirrytäänpä nyt tähän kuusen kerkkään. Ja tällainen kysymys sitten heitetään tähän, että kiinnostavaa ja tärkeää tietoa on tämä, että miten yhdistellä ruokaa ja juomaa. Ja nyt pyytäisinkin sitten vinkkejä ruokien ja juomien parittamiseen, että miten yhdistäisit vaikka näitä maustettuja ja maistettuja juomia. Miten Jani sinä tekisit? No, yleisesti ottaen niin kuin lähdetään siitä, että ruoalla ja juomalla on niin kuin tärkeät omat roolinsa tavallaan siihen kokonaisuuteen, että jos on makea jälkiruoka, crème brûlée, joka olisi vaikka maustettu kuusen kuiske, niin kuin tämä on, niin tällä. Niin sitten pitää niin kuin katsoa, että onko se viini yleisesti pitäisi olla vähän makeampi siihen lisäksi. Tai sitten viinin tehtävä on raikastaa, mutta yleensä se, että se raikastaminen ei tule sillä, että vähennetään sokeripitoisuutta, vaan silloin yleensä se viini muuttuu niin kuin karvaaksi. Niin sen takia se makeustasapaino pitää löytää, mutta on myös vastapareja, että jos sulla on rasvainen ruoka, härän entrikoo, niin siihen sun pitää löytää tuhtia viiniä, jossa on tanniinia paljon, tai että se sitten katkaisee sen, happo katkaisee sitten sen rasvaisuuden. Joo. Eli vastapareja. Ja yksi syy, minkä takia rieslingit nousi tuossa 10-20 vuotta sitten suureen suosioon, niin se itämainen ruoka, joka on yleisesti vaikea yhdistää niin kuin viineihin, koska siellä on tulisuutta ja chiliä, mausteet paljon, niin sitten löydettiin tuollainen puolikuiva tai puolimakea viini, aromaattinen viini siihen kaveriksi, niin sitä alettiin suosimaan silloin ja nyt sitä myydään joka paikassa Rieslingin jo listalla. Ja se voisi olla semmoinen hyvä joulupöydänkin viini tavallaan niin, tuollainen, missä on sitä makeuttava. Kyllä. Saksalainen. Esimerkiksi. Tai ranskalainen. Kalsasista. Kalsasista syödään paljon postua. Niin. Rasvaista ruokaa. Joo. No, jos oluen kanssa ajattelee, että miten noita parituksia tehdään, niin kyllähän meillä siis ipat tuli vähän niin ulkoa siihen, että ipalle piti löytää kans, koska vaaleet laagerit on sitten pilssi tai muut, niin kalat, kaikki tällaiset, mennään vähän niin kuin valkoviini, punaviini, tällä perusjalla, sitten tummat oluet sopii niin kuin sitten taas liharuokien kanssa ja niin kuin näin, ihan tämä basic jako. Mutta sitten nythän niin kuin just nämä Imperial Stoutit, niin nehän on tullut tämän niin kuin jälkiruokamaailman, että olut voi olla osa sitä jälkiruokaakin. Että kun sulla on vahva alkoholi, niin 12-13% olut, niin siinä on sitä jäännössokeria niin paljon jo, että sä saat siitä hyvän kaverin sitten niin kuin varsinkin suklaisille jälkiruokille. Kyllä, ja mekin tehdään jossain vaiheessa aina niin kuin toisinpäin, että meillä on joku kiva juoma, on se sitten glögiä tai olutta tai viiniä, ja sitten lähdetään räätälöimään siihen sitä ruokaa. Meillä on tietty perusajatus siihen, mutta sitten se viini määrittelee tai se ruokajuoma määrittelee sen annoksen hapokkuuden tai makeuden ja muita osia, että tehdäänkin se toisinpäin. Joskus on kiva löytää kiva viini, niin sitten siihen on mukava tehdä ruokaa. Joo, sama tämä meillä, kun mä pakkaan tekemään sitten, jos tulee joku uusi olut, niin tälle pitää tehdä nyt joku ruokaresepti, niin sitä kautta lähteä sitten, että mikä. No, tietysti sä lähdet sen proteiinin kautta suunnittelee sitä, että mikä tämä, niin kuin, ja sitten siihen kasaat päälle. Että. Mä sitten ehkä miettisin näin, mitä näille glögeille, niin nämä ensimmäiset oli ehkä aavistuksen niin kuin makosampia, että ne on ehkä enemmän sellaisia
jälkkärin kanssa yhdistettäviä. Että tämä on ehkä vähän sellainen, että miettisin, että tämä voisi olla jopa niin kuin ruokajuoma niin, tyyppisesti. Niin. Ja nyt hän me maistetaan tämä lämpöisenä ja voisi olla vielä, jos maistetaan kylmänä tämä juoma, kyllä, niin voisi mennä ihan kalan kanssa. Joo. Kraabikala. Joo, mulle tuli mieleen just Kiinaan, niin kun siellähän juodaan niin paljon teetä ruoan kanssa, niin tämä voisi olla joku sellainen niin kuin sen tyyliseen ruokaa. Joo. Kyllä, ja aikuiseen makuun ehkä niin kuin enemmän. Joo, joo. Just mietin näitä lapsia, jotka tykkää kyllä kotona glögistä, mutta tämä voisi olla niin kuin, että aikuiseen makuun. Tosi mielenkiintoinen. Kyllä. Kiitos tästä, ja tässä tulikin jo, että tuota, yleensä kylmänä on totuttu nauttimaan tätä kuusenkätkäjuomaa, mutta toimii ilmeisen hyvin myös näin glögin. Ja tähän pieni terästys, niin... Niin. Joo, jotkut jatkuisi vielä. Niin. Joulujuoma. Joo. Joo, mutta esimerkiksi tähän juomaan niin kuin selvästi voisi hakea sitä terästystä. Ja jos hakisi, voisi olla joku vaalea portta, viini esimerkiksi, joka toisi vähän makeutta, niin silloin se muuttuisi ihan toiseen. Ei, kiitos tosi paljon näistä vinkkeistä. Oikein mukava, kun saatiin tänne. Teidät tänne meidän kanssa keskustelemaan ja maistelemaan näitä glögejä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos paljon. Ja seuraavalla kerralla tapaamme ensi vuoden puolella 8. päivä tammikuuta. Ja silloin keksivikkokahveilla aiheena on Turun yliopiston tieteellis-gastronomiset ruokaklubit. Ja nyt kiitän vielä kerran maistelijoita. Ja me toivotamme kaikille mukavaa joulun aikaa ja muistakaa suosia lähituotteita. Kiitos. Kiitos. Kiitos.